Remo täällä ja tässä näkyy viikon joukkue 21 järjestyksessään NHL 16 hutissa. Ja tämä viikon joukkue ilmestyi kaiken kaikkiaan viikolla 5 vuonna 2016. All-Star viikonloppu oli tossa ja se oli kyllä aika korttien täyteistä aikaa, mutta tämä oli EA:lle tärkeä kauppamenekki ja sieltähän tuli 16 ihan suurin osa ihan käsittämättömän hyvää korttia näin tähän tammi-helmikuun vaihteen tasolle. Katoillaan niitten statsia vähän tässä, mutta tässä on tää joukkue itsessään. Täällä on tämmösiä jätkiä kuin Jack Eichel. Aha, tää ohjaa, ei toimi. Brandon Dubinsky, Cam Atkinson, Wayne Simmons, Boone Jenner, Tommy Wingles, Harri Pesonen, Filippo Gulla, Patrick Laine, Jonah Gadjovic, Nicolas Roy, Chase Vitala, Zdeno Chara, Shane Gostisbehere, Kevan Miller, Mark Pysik, Daniel Rahimi, Ramon Untersander, Eddie Lack ja Mason McDonald. Ja tossa on that's it. Yhteensä 42 korttia ja niistä 20 hutliveä vaan. Pieni enemmistö suhteessa All-Star-kortteihin, kun lasketaan, että niitä tuli aiemmilla viikoilla yhteensä sitten 4, niin All-Star-kortteja tuli NHL 16, yhteensä 20 kappaletta. 4 junnu flashbackia, 1 flashbackia ja vaan 1 muu korttipotki. Eli sinänsä aika hiljainen viikko, kun miettii, eikä tää Totvikaan nyt mikään ihmeessä semmonen hullu laatu jengi oo sit loppujen lopuksi. Se on vaan tullut nyt tässä sen All-Star-viikonlopun jälkeen, niin kyllä tää näyttää siihen nähden aika heikolta. Mutta esimerkiksi lokakuun tasolle tää on tosi hyvä. Mutta ei olla lokakuussa. Ei todellakaan tässä. Lisäksi helmikuun unelmajoukkue, eli mä päivitin tämmösen dian tähän rovisysteemin kautta. Parhaat raitit, leftit, ja joiden aloitukset on vähintään 80, sekä raitin leftin pakit. Tän pelipaikkakohtaisesti siinä niin. Sieltä löytyy teoreettisilla pisteillä siis, eli ei siis välttämättä sitä, mitkä niiden oikeat statsit on, vaan se, mitä niiden pitäisi olla, jos niitä statsia aletaan suhteuttaa siihen, mitä niille peruskorteilla on huti ulkopuolella. Ja näin näille erikoiskorttiversioille saadaan tämmöiset järjestykset tänne. Ja oho, kiintoisaa. Elikkä hyökkääjissä, niin joo, 89,5 keskiarvo tässä vaiheessa vuotta. Katsotaan paljon se on totun jälkeen, mutta tässä vaiheessa niin kyllä. Sieltä löytyy yllättäväkin nimi, niin kuin joku Kopitar. Mä nyt mietin tässä noita yllättävän noita flashbackkejä ei ollut ton enempää. Joku Semin pomppas noin korkealle. Siellä Ovechkin on aika ylivoimainen tällä hetkellä noissa raitin laitureissa. Samoin kyllä Lekavalier senttereissä, vaikka se nyt on. Noi flashbackit on jotenkin vähän niinku broken, sekä junnu flashbackit tai sitten noi kunnon flashbackit, mutta ei pystytä todistamaan yhtään mitään niinku statsipohjaisesti, koska me emme todellakaan tiedä oikeastaan loppujen lopuksi yhtään mitään niiden toiminnasta, niin teoria on kaikki mitä meillä on, ja teoriaahan nääkin on sitten loppujen lopuksi. Ja samoin toi pakkiosasto, niin sinnekin nousi 2 All-Star-pelaajaa heti saman tien, ja hyökkäikin vielä 2 lisää, eli Kane ja Tarasenko. Ja Ovechkin oli siellä Keinihan oli kapteeni, Ovechkinin kapteeni, eli vaan Tarasenko, Weber ja Subban nousi tuosta viikonlopusta tuonne. No itse asiassa aika paljon, niin kuin, että 3 äijää tuosta muutaman päivän sisään, mitä tää nyt sitten löytyi. Ja ei kai tässä se enempää. Voi sitten, kun mä lopetan näiden viikonjoukkueiden tekemisen, mä en tiedä missä vaiheessa vielä, koska mä tiedän vähän Hutplaasasta kaikenlaisia salaisuuksia, mitä teet välttämättä ette, niin katsellaan kuinka kauan nämä viikonjoukkueet jatkuu tässä, mutta todellakin Hutplaasasta löytyy sitten tämän viikon joukkueen pelaajien yksityiskohtaiset statsit. Hyvin helposti löydettävissä sieltä klikkaa sen joukkueen rakennus ja siellä on se alaotsikkona. Viikon joukkue siellä joukkueen rakentajan alapuolella. Ja näin. Otetaan tuo helmikuun unelmajoukkue pois tuosta, niin sitten kun lopettaa niin viikon joukkueet, niin pystyy tekemään semmoisen taulukun, että paljonko tämän unelmajoukkueen kuukausittaiset noin hyökkää ja pakkien keskiarvot aina nousi yhden kuukauden varrella ja paljon se hyppy oli esimerkiksi totyn aikaa ja näin ollen. Mutta noita muita korttejakin niin tuli, ja katsotaan niistä tuo nopea dia tässä. Eli Crosby oli se ainoa potki pitkästä aikaa erikoiskorttivirsoissa. Kyllä se Crosby nousee siellä, on se niin kova luokan ammattilainen. Niin aina voi jäädä pisteitä tai ilman pisteitä jossain. Se on ihan käsittämättömän hullu, mutta Crosby on Crosby. Ei teillä kellään siihen on varaa, se olkaa nyt realista. Ja siihen moviinkin etenkin. Jos on, niin aika kumma.
ehkä yhdellä tai kahdella korkeintaan teistä kaikista tätä videon katsojista, mutta sitten on toi Voyes, no se on taas flashback, kyllä on 12%, eli pitäisi olla ainakin ihan ok, mutta ei sitten tiedä. Ja Junnu flashbackit ihan kuraa, kaiken kaikkiaan ainakin pitäisi olla. Sitten nämä All Starsit, ja tää on ihan järkyttävä dia, siis. No okei, tuolla on noin maalivahdit, ne nyt vähän hämää tossa, että siellä on Gibson, Luongo, Kvikki, mutta ensimmäinen, jonka kokonaisuutin ulkopuolella on 99, ja sitten Bishop. No niin, maalivahtaja, ainoa kenttäpelaaja, joka ei tonne prosenteille päässyt, on Dylan Larkin. Sillekin ihan ok pisteet siitä. Ja kattokaa noiden movembereiden määrää. Ai niin, John Scotti siellä tietysti vielä. No joo, en mä tiedä. En mä laskenut tolle pisteitä, mutta kai se parempi on kuin joku Brent Hulli kuitenkin. Hihi. Hehe. Mutta siis lähes kaikki movembereitä, ja sitten siellä on joku Daniel Sedin 20%, ja kaikki muut on alle 10, eli noin kaikki muut ostarsit on ihan hulluja. Unelmajoukkuet tasosi, sieltä on Tarasenko, Malkin, Sybän, Weber, Gaudreau. Kaikki 3% luokkaa, mutta kun Malkin ja Tarasenko on kaikki näitä leftin laitureita, niin tai se pitäisi olla, koska aloitukset ei ole tarpeeksi hyvät, niin siellä on vähän tunkuu niin sanotusti, niin ei ne tuohon unelmajengiin päässyt sitten. Mutta nämä kaikki todellakin siis ihan käsittämätöntä kamaa, ja tuossa näkyy noin pienet erot niiden välillä näin teoreettisesti. Pienet erot, niin ne tosin tekee hyvän joukkueen ja näin ollen, mutta sanoinpahan vaan tässä. Eli tässä on tämä, ja on nämä kyllä aika siis. Weber kolmanneksi paras pakki kahden Carlsonin version jälkeen, ja Tarasenko kuudenneksi paras hyökkäin, siellä on pari Ovechkinin versioa siellä kärjessä. Voi vähentää siitä vielä, niin 1% kyllä. Otetaan toi pois ruudustossa ja mentää tuohon Hoodliveihin, ei mun olisi enempää kommentoitavaa. Ja tää Totvi, niin ei tää siis oikeastaan loppujen lopuksi niin oo sen parempi kuin mitä video alussa sanoi. Koska siis, kattokaa nyt noita prosentteja. Siis ei täällä oikein ketään täällä Totvis. Tuolla on 14-13% Kostisbehere, Zara ja ainoa Movember Aikkel. Ja siis no ei se mulla on niinku Aikkel on mun tiimissä tällä hetkellä, koska Movember ilmaispaketista, mutta tuota noin niin, ja Simo on tietysti aina Simo, niin siksi se on hyvä, mutta tota Zarki yllättävästi nousi sieltä no pituudesta plussaa pakille ihan hirveästi, vaikka onkin ottamattoman hidas, ja Kostisbehere just sen nopeuden takia sitten ennemmin kuin muiden ominaisuuksien takia. Kattokaa nyt 93 luistelu. Siis nää on tää tasaplussien kirous, että no, luistelut aika helposti on noilla alunperin huonoilla pelaajilla. Niin paljon parempia kuin mitään muut täällä. Näin esimerkkinä 80 kunto, varokaa kenen kanssa peluutatte. Mutta aika moni muu pääsit loppujen lopuksi pisteille, on se Pysik, Jenner, Dubinskikin yli 440, eli Dubinskikin on itse asiassa aika hyvä, koska se on hyvä pelaa alivoimaa, vaikka silloin niin, että sillä on hyvät aloitukset, että se on hyvä alivoimapelaaja. Tuo Dubinskin Hoodlive, ja ei mulla oikein muuta kommentoitavaa tässä, on tää. Tää on tämmöttiä Totvi, tuntuu huonolta, vaikka se nyt ei oikeasti sitten ole, mutta huono tämän ajankohdan tasolle. Tästä enempää, niin en kyllä ehkä jaksa selitellä sen enempää, mitä tähän löppöhypinöitä keksis. No, koeviikko päättyi, niin teoreettisesti olen nyt vapaa, mutta saas nähdä, mitä tässä nyt tekis. Elikkä alan työstää sitä Q&A-videota tossa noin. Ja mitäs muuta? Kaksi uutta sarjaa pitäisi aloittaa jossain vaiheessa, mutta katsellaan tässä. Jos mä vedän nyt hetki happea. Tässä on vielä vaikka nyt nämä koivikot ohjeen, tässä on vielä nyt vähän tämmöistä kaiken näköistä meneillään. Vanhojen tanssit on parin viikon päästä. Ja sitten on hiihtoloma, ja se hiihtolomakin pitäisi jotenkin käyttää järkevästi hyväksi, vasta sitten olisi niinku aikaa. No en mä tiedä, katsellaan tässä, onhan tässä aikaa. Mä vaan tuppaan olemaan semmoinen, että mä suunnittelen asioita niin paljon etukäteen. Siis nytkin mulla on jo videot ladattuna kaikki tohon. No viikonjoukkueita lukuun ottamatta, siis aina siis nytten on jo 13. Joo, päivään asti. Helmikuuta vielä, ja mähän latasin ne kaikki yli kuukausi sitten, eli mä yli kuukausi sitten tiesin jo tämän koko aikataulun, milloin mä
tiputtelen näitä videoita pikkuhiljaa, mikä on mun tuotantokapasiteetti suhteessa päivämääriin tietyllä ajanjaksolla. Ja näin ollen, koska jatkuvuus on hyvin tärkeää Hutissa ja myöskin YouTubessa. Tietysti te huomasitte nyt tästäkin, että tämä viikon joukkojen videokin itse asiassa oli vähän myöhässä. Ja se nyt johtui vaan yksinkertaisesti siitä, että eilen nyt ei oikein huvittanut tehdä tätä oikeasti. Että oli vähän parempakin tekemistä, mutta en mä lähde tästä enempää. Mulla on kiire kaupungille tästä, että moro. Mukavaa illan jatkoa tästä ja näkemiin täältä rapalossa kelloa nyt. No, aika kiire kyllä pikkuhiljaa tulee tässä. Se siitä, moi moi. Niin joo, te mietitte, miten mulla on 160 tonnia. Mä myin yhden mun moveista, mä myin Movilarkkinin. Sitten tuli nelinkertainen profitti kuin sillä, millä mä sen ostin alun perin. Jihuu.